hyökkäysalueelle. Saako siitä Keupa kuviota kuntoon vai pääseekö Ketterä purkamaan? Nyt on paikka sitten Keupan rauhoittaa ylivoimakuvio kuntoon. Siitä levitys Jaatiselle. Jaatinen vastaavasti toiselle puolelle. Harjulaa tavoitelle, viivan pitää siinä Volin. Jaatinen Volin viivasta. Ei vielä lähde laukomaan, levittää siihen. Ai, ja sieltä tulee laukaus ja sinne se uppoaa. Se oli Topias Liljamo, joka laukoo kohti maalia. Ja Keupa HT siirtyy tässä ottelussa ylivoimalla 1-0 johtoon. Rönkkönen. Laukaus maalille tämän. Annikainen torjuu. Itse uutta paikkaa Rannisto tarjoilee maalin kulmalle. Ja Ketterä saa edelleen pidettyä kiekon. Ruotsi tavoittelee siinä kultakypärä Rönkköstä tilanteessa. Sitten Keupa pelaajaakin siinä vähän pistetään nurin. Pääseekö siitä Hokkanen sitten riiston jälkeen läpi, mutta laukoo suoraan päin Aleksi Karjalaista, joten kun Karjalainen tämän nappaa, tilanne säilyy 1-0. 1-0. Keupalle aloitusvoitto, kiekko päätyyn. Lindqvist. Saako pelattua omilleen? Nyt on sitten paikat Heikkilältä, tolpassa käy! Tilanne jatkuu, Liljamo nostaa, tulee keskialueen puolelle. Siellä tolpassa tai sivuraudoissa jossakin lähellä se kävi. Paukkaselta viivalta Viskarille, Viskari poikittain, mutta sen verran on pomppiva kiekko, ettei siitä suoraan pääse. Tiihonen laukomaa viivasta, laukaus ja sinne menee ja tämä ottelu on tasan 1-1 ylivoimalla. Ketterä tasoittaa viivalta, laukaus ja onko Sinkkonen jälleen, joka tekee Keupaa vastaan maalin. Oi hyvänen aika, tämä on 3. ottelu. Molemmat tämän ottelun maalit toistaiseksi ylivoimalla. Kun siitä sitten tulee seuraavaa paikkaa, Keupa pitää kiekon alueella. Liljamo. Viivaan Volin. Takaisin Liljamolle. Liljamo hakee syöttöpaikkaa. Sitten takaisin. Liljamo laukoo ja sinne menee! Maskin takaa Liljamo iskee jo toisen ylivoimamaalinsa tähän otteluun. Ja tämän ottelun maali toistaiseksi on tehty ainoastaan ylivoimalla. Liljamo, Sinkkonen ja nyt Liljamo toistamiseen. Kiekko pysyy alueella, Jaatinen. Tuupanen kiekko maalille, siinä on Winkvistin paikat. Mutta tämän Ketterä selvittää. Liljamo 2 ylivoimamaalin mies. Edelleen kiekossa. Liljamo kääntää Jaatiselle, Jaatinen keskelle, sitten Heikkilä takaisin Harjulalle, nyt on Heikkilän paikat ja tarjoilee maali edustalle, nyt on sitten Jaatinen menee nurin, kiekko pysyy kuitenkin edelleen pelissä, saako Keupa siitä vielä sitten paikan rakennettua, nyt pääsee Ketterä purkamaan, ne pistää kiekon päätyyn. Samalla kun Bosak on nenällään siellä jäällä tilanteen jälkeen myöskin siinä vähän levittelee käsiä, että mitäpäs tässä tilanteessa tapahtui. Kyllä oli paikat jälleen, mutta Ketterä selvittää tämän ja siinä Ruotsi pitää kiekon alueella. Rönkkönen viivan kautta, Kiukas levittää sieltä Tammisen laukaus ja se on siellä pelattavana hetken aikaa, mutta taitaa Annikainen selvittää, hyppää kiekon päälle, se on siellä hallussa loppujen lopuksi nähdäkseni. Korjuksen kääntö. Ja sitten tulee Keupa. Lehtonen! Tämän torjuu Karjalainen.
Ja Ketterä kääntää Ruotsi hyökkäysalueella. Nyt lähtee maaliltaan Karjalainen. Oi, siinä Ketterä kääntää. Siellä on Ketterä maali tyhjänä. Ketterä maali tyhjänä 6 kenttäpelaajalla. Pelaaja sitten Kesäjärvi. Korjus laittaa kiekon maaliin ja Keupa iskee 3. osuman. 1.22 on tämän ottelun 3. erää jäljellä tyhjään maaliin. Julius Korjus iskee tyhjään maaliin. Kiukas vielä kiekko hyökkäysalueelle. Hönkkönen kääntää. Ei saa kiekkoa maalille 3 sekuntia jäljellä ja siitä sitten vieläkö ehtii paikan rakentaa. Ei ehdi vierasjoukkue vaan Keupa HT voittaa tämän kamppailun lukemin 3-1, ottaa 3 pistettä. Ottaa 3 pistettä ja nousee, onko se nyt sitten 47 sarjapisteeseen. 4. peräkkäinen voitto sarja Jumbolta.